Nyt tutustumme kahteen tamperelaisen vloggaajaan, Santeriin ja Taneliin. Mutta mitä on vloggaus ja mikä on vlogi? Annetaan heidän kertoa. Moi, mä oon Santeri Matikainen ja mä oon Taneli Lahtinen. Ja meillä on YouTubessa käyttäjänkin nimi Suomi Vlog. Ja toi videobloggaaminen, siis vloggaaminen, on oikeastaan niin kuin blogi eli nettipäiväkirja, jonne me niin kuin lisäillään semmosia elämästä tärkeitä asioita. Ja me aloitettiin tää vloggaaminen kesäkuun alussa, kun me kuultiin, että se sillä tavalla voi helposti esittää ajatuksia helpommin kuin blokkaamalla, koska se ei rajoita, niin kuin se teksti rajoittaa. Videolla me voidaan suoraan puhua, niin kuin, ja se on paljon niin kuin helpompaa ja nopeampaa. Ja blogin aloittaminen ei todellakaan ole vaikeeta, siis siihen kelpaa ihan mikä tahansa kamera, jossa ei ole aivan suttunen kuvanlaatu, tai siis se on enemmän se sisältö kuin se, miltä se näyttää, että siihen kelpaa kännykkäkamerat ja kaikki tämmöset niin kuin webkameratkin kelpaa. No siis meitä kuvataan jollain ehkä ihan semmoilla HD-videokameralla tai sitten Tanelin iPhoneilla, mutta ei se ole niin kuin estona tietenkään, että jos sulla on vähän heikompi laatuinen kamera, niin ei sun tarvitse silti pelätä, että ihmiset ei katsoa sitä videoita. Ja sitten tarvitsee vaan sen jälkeen tekee YouTube-käyttäjän ja rupee lisäilemään sinne videoita. Moi tubaajat! Me ollaan täällä Sivan edustalla ja me kuvataan vlogia siitä, kuinka meistä kuvataan. Siis kuinka meitä kuvataan niin, tekemässä vlogia. Niin, monimutkaisesti sanottuna. Niin. Koska me, niin kuin me varmaan kerrottiin, niin me päästään semmoiseen paikallis-TVn johonkin juttuun. TV100, kaikki tamperelaiset kaapeli-TV, no mistä voi katsoa sen? Niin. Hyvä esimerkki siitä niin kuin vähän epätavallisempia arjen asioita. Niin kuin, käveltiin tuossa K-supermarketin parkkipihan läpi. Parkkipihan läpi. Ja siellä oli siis yksi auto vetänyt autonsa parkkiin keskelle valkoista viivaa. Se oli meidän mielestä ehkä vähän jotenkin törkeetä. Jotenkin me tehtiin sitä vlogia, kerrottiin vähän meidän mielipiteitä ja semmoinen, että ihmiset varmaan tykkää katsoa tämmöistä. Me tehdään myös sit paljon semmosia, sen vlogin lisäksi varmaan sitten YouTubeen ihan juonellisiakin, ehkä lyhytelokuvia ja tämmöistä. Ja sitten tietystihän me tehdään semmoisistakin aiheista, esimerkiksi jos me lähdetään jonnekin, esimerkiksi kun mä olin täällä lomalla Lontoossa, niin sehän on vähän isompi juttu, niin tietystihän siitä voi tehdä vlogin, koska se on kiinnostaa ihmisiä ja että mitä siellä tapahtuu ja tälleen, niin semmoisistakin vähän isommistakin aiheista tietenkin tehdään vlogeja ja semmoisia asioita niin kuin eteen sattuu. Onko sinulla lemmikki ja räiniä? Joo, meillä on 6 kissaa, jotka on kaikki maatieskissoja. Ja niistä vanhin on 14-vuotias ja nuorin on 2 vuotta. 2 niistä kissoista on löytöeläinkodista ja toinen on virolaista löytöeläinkodista. Ja kaikki muut on luomueläintiloilta Suomesta. Joo, meillä on 2 koiraa, joista toinen on semmoinen sekarotunen ja sitten toinen on Alaskanmaalla muutti. Ja sitten mennään, kun veljellä on keisariskorpioni, niin meillä on myös semmoinen. On yksi kappale neitokakaduita, joka on siis papukaijia. Ja niitä oli 2 kappaletta, mutta sitten toinen kuoli. Ja ne on siis niinku lintaisten siivit, joita räpyttää joskus. Sitten ne syö niinku siemeniä ja sitten ne niinku juo vettä. Joo, meillä on 1 gerbiili ja sitten 1 semmoinen ihana kissa. Se kissa on ollut meillä Palttiarallaan vuoden. Ja se on semmoinen maatiaiskissa. Ja meidän tutut löysi sen jostain tuolta Kuhmalahdelta kävelemästä vaan. Että en tiedä sitten, mistä se on alun perin tullut, mutta semmoinen ihana ja hyvin kotiutu meille, vaikka onkin vähän villiluonteinen. Ja sitten meillä on yksi koira, se on Rottweiler ja se on sellainen 3 vuotta vanha. Ja se on venäläisestä kennelistä. Ja sitten niillä on myös jalat, 2 kappaletta. No niin, sanotaan niin kuin linnun jalat. Ja sitten ne on vähän pöhkää sitten joskus taas, siis se, joka kuoli, lenteli päin ikkunaa, sitten se täytyy sulkea. Ja sitten se sattuu. Onko sinulla lemmikkieläimiä? Ei oo. Ja sitten mä napattin sen kipoilla kiinni ja jätin takas häkkiin. Se toinen ei karkaa lähes koskaan. Se on pilkka. Sitten on sitten punaiset pilkut tässä poskissa ja se on kai ne korvat. Kai. Sitten on mustat silmät.
noista sopii. Haluaisitko omistaa mitään muita lemmikkieläimiä? No joku toinen kissa, semmoinen rotukissa voisi olla ihan kiva, niin sitten joku ragdoll esimerkiksi, niin se viihtyisi enemmän sisälle ja siitä olisi enemmän iloakin silleen tavallaan, kun aina olisi kissa, jota silittää. No mä haluaisin saada sen yhden tietyn kissanpennun Pirkanmaan eläinsuojeluseuralta, mutta se kissa on mennyt toiseen perheelle. Joo, mahdollisesti joku iso ja vaarallinen vaikka käärme. Joo, käärmeet syö ihmisiä. No ehkä jonkun vähän erikoisemman vielä, niin kuin vaikka jonkun käärmeen tai minipossun tai jonkun semmoisen hauskan eläimen. No olisihan se kivaa, mutta pääasiassa mä en voi oikeastaan omistaa mitään lemmikkieläimiä, kun mun isoveli on allerginen kaikille karvasille olennoille. Käärmeet syö ihmisiä. Jos ne tarvitsisivat.